Ville Väliaho, miten menee? Mitä kuuluu? Hyvin menee. Toinen leiriviikonloppu tässä. Hyvinkin pitkällä jo ja loppua kohti mennään. Treeni maistuu ja elämä menee muutenkin ihan mukavasti. Tänään on joulukuun ensimmäinen päivä ja vasta tänään joulukalenteri. No en avannut. En muistanut minä enkä tyttöystäväkään ostaa kalentereita, että ne jäi nyt tällä kertaa. Äkkiä kaupan kautta kotiin, mutta tosiaan toinen leiri käynnissä täällä ja tässä nyt tällä hetkellä näytöstää tuommoinen sulkapallo olevan tuolla taustalla, eli kerrohan mikä homman nimi tällä hetkellä. No tässähän mitataan vähän, että kuka näitä mailapelejä hallitsee, että mies miestä vastaa reilua peliä ja ihan mukava, että nyt ollaan paljon pesistä touhuttu tässä viikonlopun aikana, niin saa vähän erilaistakin hommaa tähän loppuun. Tykkään kyllä ainakin itse. No, pakko kysyä sinun odotukset tästä, kuka se on sulkapallokeisari ja tai oikeastaan sulkapallokuningas ja kuka sitten on enemmän se mökkisulkapalloilija tässä porukassa? Minähän tämän tuun voittamaan ja olisiko se Anse vaikka Niilo sitten semmonen vähemmän pelannut. Ja mites yleisesti nyt sulla on rapiat pari kuukautta elämää tälleen täällä sotkamolaisena ja siihen suurin piirtein sama määrä niin treeniaikaakin jo, niin miltä tämä elämä täällä on sitten Sotkamossa maistunut? Olen kyllä tykännyt kovasti, että kaksi viimeisintä vuotta on yksi harjoitellut lähinnä talvella ja nyt on päässyt koko ajan olemaan joukkueen mukana, niin olen kyllä tykännyt, että tämä sopii minulle erittäin hyvin. Ja muuta kuin tsemppiä peleihin. Thank you.